Tää ei sovi kaikille ihmisille, sovi. Don't go, katon tuota, ai. Ei sovi kaikille ihmisille, sovi. Niin alkoholit, puhutaan alkoholisista, tai mitä alkoholit tarkoittaa, juo väkevää alkoholia juo. Ja mitä tarkoittaa alkoholi tarkoittaa. Ja alkoholi tarkoittaa sitä, että tulee känni tullaan, seotaan. Voi olla, että tulee tappelua jotain muutakin. Niin kännissä olevassa, puhutaan känni olemassa kaljasta puhua kalja näin. Eli se, että ihmiset vetää humalaa, vetää känni itselle ja sekoo kokonaan ihan sosiaalisesti sekoa ja pää menee ihan kun sekaisin ja sen jälkeen ihminen ei muista mitään, mitä ihminen on tehnyt eilen tehnyt tälleen. Ihminen ei muista enää, niin se ei mitään kaljaa juua, mitä alkoholia käytetään. Alkoholia ei viivitty. Okei, kaljassa on prosenttimäärä on kaljasta yötä 4,3% ja väkevässä on yötä 40-32% mutta hei, jos kaljaa ja viinaa juo ja paljon, niin miten tästä tulee? Ei, vaan jos juolaa paljon ja halutaan viinaa juo, halutaan kaljaa juo, niin minä en alkoholit itse ole alkoholistinen. Minä juon rohtuut, juon kohtuut kaljaa ja viinaa. Viinaa on vähemmän kuin kaljaa enemmän. Viinaa on silloin tällöin viinaa tulee, mihin ottaa viinaa. Mutta minähän vilja ottaa enemmän viinaa kuin vähemmän alkoholia ja kaljaa. Niin tämä, että mitä alkoholit karkottaa, tai miten alkoholit karkottaa. Me juoaa paljon ihmisiä, juo, koko Suomi juo kaljaa, viinaa, kaikki K12, ihmiset kun on K12, niin juo kaljaa, juo tämmöseen. Kalja on se, että ihminen pää menee sekaisin. Ja sun järki on ihan kauhea. Sä sekoat, tää on hyvä, järjipäässä ihmiset on hyviä ihmisiä. Ne ajattelee ihmisiä muita, järjipää ihminen ajattelee muuta, kuin kännipää ihminen ajattelee muuta asiaa. Jos minä olen järjipää tässä, ja minä olen kännipää tässä, ja sinä kännipää ja järjipää ihminen, ne on eri asia, järjipää ihminen ja kännipää ihminen. No, jos kännettä ollaan, niin ihminen pitää tehdä se, että ihmiset ottaa alkoholia vähän ja juo vähän. Mutta alkoholisi on sitä, että juo koko ajan päivän aamusta iltaan asti, aamusta iltaan asti ja jatkaa toipäivänä taas samaa juttu, että juo uudestaan taas toipäivänä. Se on alkoholistista. Mutta jos mä juon illalla, ja lopeta illalla, mä menen lopeta alkoholit ja juoda illalla, niin mä en alkoholit. Silloin, että alkoholit on se, että miten se karkottaa alkoholit. Ei vittu, se ymmärrätte, mitä alkoholi karkottaa ja juo alkoholia. Niin se pitää, että ottaa kun vittu kunnolla saatana. Ottaa ja se, että alkoholit on se, että mikä alkoholit karkottaa. Kylläkin suli. Niin. Alkoholi tarkoittaa sitä, että jos juo paljaa ja juo jotain, niin sä on alkoholisti silloin, kun on koko aamusta ilta asti ja taas aamusta ilta asti juot. Sä on alkoholisti. Jos sä juot vaan illalla ja lopetti menon aikaan nukkumaan ja lopetti luominen, se alkoholisti. Mutta alkoholi ei ole terveistä. Kelee! Alkoholi ei oo terveellistä kenellekään, vaan se on huono esimerkki kaikille ihmisille. Alkoholi on ihan, alkoholia ei vittu mitään tarvita, vaan pitää olla ihan alkoholisti, ei yhtään kaljaa, ei mitään. Et ei kaljaa, ei mitään tämmöistä. Jos juo kaljaa tälleen näin, niin alkoholisti kannattaa sitä, että juot aamusta ja illasta. Jaat aamusta ja illasta. Saat, jos on illat juomaan, lopet illalla aamu 10 aikaa juomaan, lopeta kello 3 aikaa yöllä, lopeta juomita ja mene nukkumaan. Sieltä ei ole alkoholisti juttu. Mutta jos juo kaljaa jotain, niin se mitä kaljaa on, että se joka sun päässä kohtaa kalja ja se ei ole järkeä olisi kaljasta.
niin kannattaa juoda kaljaa oikea viinaa. Tulee vaan eteen pahaa mieli itsellekin, voi tulla. Ja alkoholiteli voi tulla jos tulla ihmettä. Tämä on tupakka ja huumeekin. Huumeita ei ikinä ihmisiä, huumeita ei ikinä koske huumeisiin, tupakkaa mä poltan, tupakka vähän huumekin, mutta on eri muodossa. Ja tälleen miettii, tupakka on vähän huume, mutta ei silleen joo huume, ei silleen huume, vaan huume on semmoisia pyöreitä lappeleita ja vähän kuin pyöreä vaikka karkki, kun pyöreä vaikka karkki, että on vähän näitä huumeita. Niin se, että miten huumeet, alkoholit ja kaikki, niin ne ihmiset vaikuttaa, se alkoholikin vaikuttaa sun iho, vaikuttaa sun maksaa, tuu maksa menee pilalle, tuu erä menee PCR:een, tai vaan juot ja juot, että haluaa olla normaali ihminen elämässä. Kannattaa miettiä, juotko alkoholia, eikö juo alkoholia, pitäähän miettiä oikeasti asiaa. Mutta alkoholia juo. Niin, herpes 6! Juo alkoholia, kyllä herpes 6 juo alkoholia. Ja mä juon silloin tällöin, mutta mä en juo hirveet känni itse aina silloin. Aina sitten jos haluaa känniin vie känniin, otetaan joku päivä kännipäivä, joku ei kännipäivä, taas joku kahden viikon päivä, kahden, kolman päivä, neljä päivä päässä taas kännipäivä. Niin ei aina joka kerta känniä aina, eikä juo hirveet humalaa itselleen tälleen. Mutta jos sä humalaa juot ja känniä juot, niin se ei ole terveistä alkoholia, ole terveistä kellekään terveistä. Elä ikinä aloita juomisesta. Elä aloita kaljaa juo. Elä juo viinaa, elä tupakoi. Ole vaan ihan juuri sellainen kunnon ihminen, joka ei juoisi ikinä. Eikä tupoida tupakkaa, eikä ole alkoholista ihminen. Tää ei kannata tää juo ikinä alkoholia. Se katon pää. Sulla tulee hirveä sekaale, sinä oot silloin, puhu sekaasin, ihmiset puhu sekaasin. Kun minäkin huutan, ettei kai mä käännis vähän. Niin onko. Toi vitti. Mutta ihmiset puhuu sekaasin. Jos kaljaa juuaa, niin maksin kaljaa, jos sun kaljaa juo, kuuntelee, minä puhun täällä vielä, kuulee minua mitä puhuu. Eli jos kaljaa juo vaikka kölkkiä, vaan 10 kölkkiä. Se on 10 kölkkiä tämmöstä, pitää vaan juua pelkästään. Se on maksin raja. Jos 10 kölkkiä yli juot, niin silloin sinulle tulee aika känninäinen ihminen. Ja känninäisiä on olemassa Suomessa paljon, ja alkoholit ihmisiä on. Mutta eläpä opettele juomaan, elä opettele polttaa tupakkaa, elä juo viinaa. Ei kannata, koska siinä ei ole mitään järkeä. Tässä ei ole mitään järkeä, juo alkoholia, polttaa tupakkaa, ajua viinaa. Ai ottaa huumeita. Siinä ei ole mitään järkeä, oli missään rajassa. Tää asia, mitä mä puhun, niin tää on totta. Minä juon, okei. Minä on semmonen ihminen, mä juon, okei. Mutta mun on järki päässä. Sitten mun on järkeä päässä. Minä osaan tehdä asioita, teen töitä. Jos mä juon, töitä järkeä. Ja tää on työpäivä, toinen päivä työpäivä. Niin kyllä mä selviän työpäivä, selviän aina. Jos juuaa känni tai jotain, niin pitäis vähän miettiä alkoholiittinen, ei-alkoholiittinen ja ei-ollenkaan alkoholiittinen. No niin mitä olisi ero, että elä tupakkaa puolta, elä juo kaljaa, elä viinaa juo, ole ihan vaan senpäin aina. Ei kannata opettele juomaan, eikä polttaa tupakkaa, eikä ottaa huumeita. Ne ei ole mukavia asioita, koska niitä ihmiset sekoaa kokonaan pää näitä aineista. Sen kaikkia ihmiset juo, joku ihminen juo alkoholia kuin minäkin. Mutta se alkoholi juo, niin kannattaa miettiä, juoko alkoholia, eikö juo alkoholia, haluatko ottaa alkoholia, et alkoholia. Alkoholit on vähän, että mitä juo, mitä et juo, mutta ei kannata oikein juoda, ei polttaa tupakkaa, eikä huumeita, vaan olla selvinpäin monta vuotta selvinpäin,
eikä ikinä juo, eikä polttotupakkaa, eikä huumeita. Se ei ole hyväksi tällä. Mut jos haluat juua, ota vaan 10 kölkkiä vaatii rivi ja juo ne, ja enempää ei taas juua. Se on maksin raja, mitä ihmiset saa juua. Oikeesti. Tää on totta, puhutaan totta, tää on ihan oi toru, tää ei oo vitsiä, eikä paskaa, vaan ihan vittu oi vittu perse, vittu totta, että ihmiset ovat alkoholistimia, jotkut ihmiset vaan juo, vaan omalla elämän kaikkia, kun omalla elämän on perseen mennyt, ai elämä on paska, ai joku oma elämä meni just silloin haluaa, ja nyt me vittu juuaa silloin. Ei, vaan elä, juo, vaan mieti oma päässä, mitä oma elämäni haluaa tehdä. Kannattaa miettiä oikein, järkeen kun tietää kaiken. Tää on se, että miten me puhutaan tässä asiassa. Miksi me juuaa kaljaa, miksi polttaa tupakkaa, sikaria, ai joku ihminen vetää huumeita, ai vetää vittukin paljon viinaa. Ei kannata oikein mitään semmosia. Kun siinä ei mitään järkeä on tästä juomisessa, että voiko se kaikki ihmiset miettiä, että halutaan olla semmonen ihminen, joka juo koko ajan ja ei tee mitään muuta juo ja juo. Ei kannata. Kannattaa vaan tehdä sillä lailla, että juo aina aamulla, ei jota juo ikinä. Vasta illalla ja lopettaa riihaskin, kun jaksaa valvoa ja sitten menee nukkumaan. Sen jälkeen lopettaa juomisen ja menee nukkumaan. Ei anneta nytten opetella enää juo ikinä mitään. Mitä alkoholia, enää pot ikinä tupakkaa, enää ota huumeita. Koska siinä ei ole mitään vitun järkeä eli missään tapauksessa. Tää on totta tarja, ei elämässä ole muuta kuin se on moro moro, saa kerää, kiittää kaiken, kuuntele kaiken, moikka!